No niin, eli moro vaan kaikille ja tervetuloa uuden Boomi-videon pariin. Tässä videossa me käydään läpi 6 pelottavaa hetkeä tubettajien videoilla. Tilaa mun kanava ja tykkää tästä videosta seuraavan 10 sekunnin kuluessa, jos et sä halua, että tämmönen hämähäkki tulee sun huoneeseen ikinä. Älä siis riskeeraa, vaan jätä tykkäys ja tilaa kanava. Tässä videossa me tullaan siis käymään läpi erilaisia pelottavia klippejä tai hetkiä teidän lempparitubettajien videoilta, kuten esimerkiksi Ella ja Helmi, Niko ja Santtu sekä monia muita. Mä oon myös piilottanut tämmösen salaisen keksi-emojin johonkin kohti tätä videota. Koita etsiä se samalla kun sä katot tätä videota ja lähdetään tsekkaamaan tubettajien pelottavimpia hetkiä. Numero 1. Dokke. Tämän videon ensimmäisessä klipissä te pääsette katsomaan, miltä näyttää, kun Dokke menee hylättyyn taloon ja tutkii tämän hylätyn talon ullakkoa. Sieltä löytyy jotain todella omituista ja se teidän pitää nähdä ihan omin silmin. Yhdellä hiljaisella kadulla seisoo vanha talo, jota aika on melkein unohtanut. Ja sen ulkolla asui aikoinaan nainen, jota kukaan ei koskaan kunnolla tuntenut. Hän ei käynyt ulkona, ei vastannut puhelimeen, mutta ullakolla siellä hän vietti tunteja, päivisin ja öisin. Naapurit sanoivat kuulensa hänen puhuvan itsekseen tai jollekin, jota he eivät koskaan nähneet. Ja näitä samoja ääniä on kuullut myös Jeter, joka vastikään päätti muuttaa kyseiselle rakennukselle. Näitä ääniä, mitä täällä kuuluu. Lopeta, Jeter. Täällä on riittävästi jo tuollaisia omituisia ääniä, niin mä en tarvitse sun The Last of Us click-clack-soundia. Tuossa on muuten toi ovi. Mua kiinnostaa tietää ihan sikana, minkä tuon oven takana on. Numero 2. Allu Vlogs. Tämän videon toisessa klipissä tämmönen tubettaja nimeltä Allu Vlogs tekee todella pelottavan haasteen ja mä en tiedä uskaltaisinko mä itse kokeilla tällaista haastetta. Mä uskaltaisin tehdä aika monia eri haasteita, mutta tällaista pelottavaa haastetta mä en ehkä ihan heti ainakaan uskaltais yrittää. Ja mä en oo ihan varma, että oliks tää Allu Vlogsin haaste oikea vai feikki, joten mä pyydän, että te katsotte tämän klipin itse ja kerrotte mulle kommenteissa, oliks tää aito vai feikki. Eli säännöt on semmoset, että sun pitäisi sanoa kolme kertaa Bloody Mary. Jos et sä näe sitä, niin sun pitää pyörähtää ympäri 3 kertaa. Jos et sä vieläkään näe sitä, niin sun pitää laittaa tuo hanaa päälle. Ja se vika ääni, jonka se kuuli, oli tuo hanaa tai tuo juokseva vesi. Aloitetaan. Eli ekan sanotaan yhtä aikaa Bloody Mary. Okei. Hän, nyt. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Okei, nyt pitää pyörähtää varovasti, kun tuossa on nuo kynttilät, mutta 3 kertaa ympäri ja sitten katsotaan. Eli sanotaan vielä kerran Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Numero 3. Miska Haakana. Miska Haakana tai MH on tubettaja, jonka varmasti aika moni teistäkin tietää. Miska on myös näytellyt esimerkiksi sarjoissa kuten Salatut elämät eli Salkkarit, ja Miska tekee myös tosi aktiivisesti YouTube-videoita, mutta kaikista Miskan YouTube-videoista tää on ihan helposti pelottavin. Tässä videossa Miska lataa sovelluksen, ja mä en voi paljastaa teille mitä se sovellus vielä tekee, mutta se on tosi omituinen. Lähdetään tsekkaamaan mitä tää sovellus oikein tekee. Ei tässä oikein ole mitään. Tää näyttää, että tämän paikan säde on 99 metriä ja tämän voima on 5,02. Ei mitään kärryä mitä se meinaa. Ehkä tästä löytyy vielä jotain. Me ei vaan katsota tarpeeksi tarkkaan. Käännetään kivi. Paljon muurahaisia. Ei mennä siihen. En mä tiedä mitä mä ootin, mutta ei täällä oikein mitään oo. On tähän siisti paikka ja en mä täällä ole aikaisemmin käynyt, mutta cool. Wait. Mitä hittoa? Kato! Wow! Wait! Mitä hittoa? Numero 4. Ella ja Helmi. Ella ja Helmi on semmonen tubettajakaksikko, jonka tosi moni teistä tietää, ja Ella ja Helmi tekee tosi hauskoja ja positiivisia videoita yleensä, mutta tää video on aika pelottava ja ei sellainen mitä Ella ja Helmi yleensä tekee, nimittäin tässä videossa saattaa tapahtua ehkä Ellan ja Helmin videoiden pelottavin asia, ja se teidän pitää kaikkien nähdä ihan itse. Ja jos sä oot Ella ja Helmi fani, niin kerro nyt tuolla kommenteissa, kuinka monta lemmikkiä Ellalla ja Helmillä on yhteensä. Meidän takana on Turun Park Hotel. Tää on yli 100 vuotta vanha ja huhujen mukaan täällä kummittelee ja myös mulle on jo kummitellut täällä. Siitä lisää myöhemmin. Me siis ollaan tänä yönä yötä tuolla ja katsotaan, että pitääkö nämä huut paikkaansa.
Okei. Sir, madam. Hei, onko meillä ihan päällimmäinen? Hei. Okei. Joo, tää on kyllä erilainen. Meillä on tiikeri. Mä näen peilistä. Ei se mitään. Toi peili tossa sängyn päällä. Scary. Tää on kyllä hieno. Tää on kyllä hieno. Ja toi on suoraan Stranger Thingsista. Okei. Oh my garden. Tää on se, kun tulee yöllä pissailla ja tuolla istuu joku. Joo. En tulos vielä pissaa. Numero 5. Hurhur. Hurhur on semmonen tubettaja, minkä varmasti aika moni teistä tietää esimerkiksi sen tekemistä musiikeista tai musiikkivideoista ja muista omituisista tai hauskoista videoista. Ja tää klippi, minkä mä näytän teille, on Hurhurin pelottavin hetki, koska tässä klipissä Hurhur pelaa yhtä peliä ja siinä tapahtuu jotain aika outoa. Mä en tiedä, ootteko te pelannut ikinä kauhupelejä, mutta niissä saattaa tapahtua tosi pelottavia juttuja. Ja oudointa on se, että tää peli ei oikeasti edes oo kauhupeli. Mitä mä meinaan sillä, teidän pitää selvittää itse katsomalla tää klippi. No niin, me tultiin backiin kotiin. Nice! Mut miksi mun kotona on verta lattialla? Niin kuin näette, mä oon erittäin hyvä sisustaan niin. Mä tänne. Täällä on meikäläisen sänky. Vai onko nää niinku vauvan kehtoja? Mä sori unohdin, että mulla on tosiaan kaksi vauvaa. Tuonne ei pääse. Iso! Tää helvettiä! Numero 6. Santeri Vili. Tässä klipissä Santeri Vili eli Santtu, jonka tosi moni teistä tuntee Niko ja Santtu-kanavalta, tekee videon yhdessä hänen tyttöystävän Helmin tai Helmi Kantolan kanssa, ja Helmi sekä Santtu menee yöksi tosi pelottavaan paikkaan, ja tää video oli oikeasti aika pelottava katsoa läpi. Mä en tiedä, ootteko te nähnyt tätä ennen, mutta jos ette oo, niin kohta te pääsette näkemään sen. Ja niin kuin te tiedätte, sekä Ella ja Helmi että Niko ja Santtu tekee yleensä tosi hauskoja ja tosi viihdyttäviä videoita. Ja myös tää klippi on viihdyttävä, mutta tää on aika pelottava verrattuna siihen, millaisia videoita Niko ja Santtu tai Ella ja Helmi yleensä tekee. Tsekataan tähän väliin, mitä käy, kun Santtu ja Helmi menee yöksi pelottavaan paikkaan. Lampulla, niin se loppus. Mä otin tyyliin, että jos sitä vielä vaihtaa paikkaa tämä naputtelu, niin me lähdetään täältä pois. Ja sit sitä ei enää kuulunut. Oho, ehkä toi oli se, te sanoitte sille, että nyt loppu. Se ei halunnut, että te lähdette. Joo, sit me kuvattiin tollon meidän sitä reality-sarjaa, mikä on ruudussa, nyt menkää katsomaan. Mut niin sit me kerrottiin sen sarjan tuottajalta toi, koska se oli seuraavan päivän, kun me kuvattiin sitä. Ja sit se kertoi, että sen kaveri oli ollut täällä yötä ja siltä oltiin keskeltä yötä vaan niinku vedetty peitto tälleen pois. Ja että se peitto oli vaan niinku tälleen vedetty ja lentänyt pois. Oikeesti? Joo. Oh my god. Koko Suomen pahimmat rikolliset ollut täällä. Niin tietenkin täällä kummittelee. Ja seinät pitää sisällään tarinoita. Jos sä katsoit videon tänne asti, niin sun täytyy nyt tilata mun kanavaa ja tykätä tästä videosta. Klikkaa myös jompaa kumpaa ruudulla olevista videoista, niin sä voit jatkaa mun videoiden katselua. Moikka!